vaan voi. Silloin kun on sen vetänyt. Joo, no, niin siis, joo, joo. Thank you.
Siitähän tuli roikkakin perästä ja teppi. Ja se oli tehty tuolla. Tuolla on myös Ferrari. Tämä on kuskis!
mä enää jaksa parkkia. Siis 6-8 on niin kuin taas... Miksei me jo mennä? Tää on just Markin näköinen auto. Thank you.
nousee tämä. Se on tuon näköinen, parilla. Mutta kaikki oli ensimmäinen, kun tuli alueen.